Armo teille ja rauha Jumalalta meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Nousemme kuulemaan tämän kynttiläpäivän evankeliumin Luukkaan toisesta luvusta alkaa jakeesta 22. Ja kun heidän puhdistuspäivänsä Mooseksen lain mukaan olivat täyttyneet, veivät he hänet ylös Jerusalemiin asettaaksensa hänet Herran eteen, niin kuin on kirjoitettuna Herran laissa. Jokainen miehen puoli, joka avaa äidin kohdun, luettakoon Herralle pyhitetyksi. Ja uhratakseensa, niin kuin Herran laissa on säädetty, parin metsäkyyhkysiä tai kaksi kyyhkysen poikaa. Ja katso, Jerusalemissa oli mies nimeltä Simeon. Hän oli hurskas ja jumalinen mies, joka odotti Israelin lohdutusta. Ja pyhä henki oli hänen päällänsä. Ja pyhä henki oli hänelle ilmoittanut, ettei hän ollut näkevä kuolemaa, ennen kuin oli nähnyt Herran voidellun. Ja hän tuli hengen vaikutuksesta pyhäkköön. Ja kun vanhemmat toivat Jeesus lasta sisälle tehdäkseen hänelle niin kuin tapa oli lain mukaan, otti hänkin hänet syliinsä ja kiitti Jumalaa ja sanoi, Herra, nyt sinä lasket palvelijasi rauhaan menemään sanasi mukaan, sillä minun silmäni ovat nähneet sinun autuutesi, jonka sinä olet valmistanut kaikkien kansojen nähdä. Valkeudeksi, joka on ilmestyä pakanoille, ja kirkkaudeksi kansallesi Israelille. Ja hänen isänsä ja äitinsä ihmettelivät sitä, mitä hänestä sanottiin. Näin kuuluu pyhä evankeliumi. Niin rukoilemme, Herra, avaa sanasi pyhässä hengessä. Aamen. Niin, Simeon, tuo vanhus, on nyt meillä zoomauksessa. Kuka oli Simeon? Tuo Jerusalemin temppelissä ilmeisesti usein käyvä vanhus, josta sanotaan, että hän oli hurskas ja jumalinen. Ja lisäksi, että hän odotti pääsevänsä pian rauhaan menemään. Eli tietyllä tavalla hän odotti kuolemaa, mutta jokin vielä pidätti. Abeli Saarisalo on tutkimuksissaan tullut siihen tulokseen, että tämä Simeon oli Gamalielin isä. Ja kuka se Gamaliel oli? Hän oli se, joka antoi sen viisaan neuvon, kun apostolia syytettiin suuren neuvoston edessä, että jos tämä on ihmisestä, tämä evankeliumi ja sen julistaminen, niin se tyhjiin raukeaa, ja jos se on Jumalasta, niin silloin tulee varoa, ettei sodita Jumalaa vastaan. Simeon odotti Israelin lohdutusta. Tämä sisältää jo hyvin paljon asioita, tämä lyhyt lause. Hän odotti Messiasta. Hän odotti Israelin lohdutusta, joka on myös meidän lohdutuksemme. Nimittäin Israel ja Juuda olivat pakkosiirtolaisuudessa jo satoja vuosia aikaisemmin hyvin halukkaasti rukoilleet vapahtajaa. Olkoonkin, että siihen sisältyi myöskin sitä ulkonaista vapautumista pakkosiirtolaisuuden ja pakkotyöstä. Mutta näin he rukoilivat, ja profeetta Jesaja erityisesti, myös Jeremia ja muutkin ennakoivat, että todella sellainen aika tulee, että Jumala lähettää voideltunsa Messiaan maailmaan. Miksi kansa oli tuolla pakkosiirtolaisuudessa? Siihen on Raamatussa vastaus. He olivat sen tähden, että he olivat luopuneet Jumalasta ja kääntyneet epäjumalten puoleen. Tuossa pitkässä kurimuksessa, pakkotyössä, nousi sitten harras rukous, Herra, vapauta meidät. Israelin lohdutusta etsittiin
Ja Simeon oli siis sellainen, joka etsi tätä Israelin lohdutusta nähdäkseen sen omin silmin. Kyllähän meillä on myöskin helppo varmaan kansana samaistua nyt Israelin ja Juudan kohtaloon tietyllä tavalla. Mekin olemme hyvin paljon pois poikenneet Herran sanasta ja olemme erilaisiin epäjumaliin kääntyneet. Meidänkin on hyvä janota, olisi hyvä kansana janota vapahtajaa. Simeon oli aikansa messiaaninen juutalainen, joka odotti Jeesusta. Uskoi Jeesus lupaukseen, uskoi Jeesus profetioihin, Messias profetioihin. Ja hänestä sanotaan, että pyhä henki oli hänen päällänsä. Eli hän oli pyhän hengen johdatuksessa. Ja siinä johdatuksessa hän tuli hengen vaikutuksesta pyhäkköön Jerusalemissa. Voidaan sanoa, että nyt hän oli oikeaan aikaan, oikealla hetkellä, oikeassa paikassa. Ajatellaan, että se on kysymys kuitenkin vanhuksesta, jonka lähtö on jo hyvinkin lähellä edessä, mielen päällä. Kalkkiviivat lähestyy. Hänen on täytynyt varmasti, kun ihminen oli, voi elää tietyssä jännityksessä myöskin, että milloin se päivä koittaa ja josko sittenkään ikä käy korkeaksi ja kolottaa ja väsyttää, niin mitenkä tämän odotuksen nyt sitten käy. Sanotaan sanassa, että pyhä henki oli hänelle ilmoittanut, ettei hän ollut näkevä kuolemaa ennen kuin oli nähnyt Herran voidellun. Ja tähän sanaan hän tarttui. Sittenkin ei hän voi lähteä täältä näkemättä Herran voideltua Jeesusta. Voimme kuvitella, millä tarkkaavaisuudella Simeon katseli sisäkäynnin suuntaan. Ihmisiä tuli sinne, lapsia tuotiin sinne siunattavaksi, että joko tuossa olisi se odotettu. Varmaan hän oli todella janoissaan nähdä Jeesusta. Sitten kun vanhemmat toivat Jeesus lasta sisälle, tehdäkseen niin kuin Mooseksen lain mukaan oli määrätty, otti hänkin, siis Simeon, tuon vauvan syliinsä ja kiitti Jumalaa sanoen, Herra, nyt sinä lasket palvelijasi rauhaan menemään sanasi mukaan. Sillä minun silmäni ovat nähneet sinun autuutesi, jonka sinä olet valmistanut kaikkien kansojen nähdä valkeudeksi, joka on ilmestyvä pakanoille ja kirkkaudeksi kansallesi Israelille. Voisiko meillä olla elämän loppusuoralla myöskin joku tällainen odotuksen asia, jota ennen me emme haluaisi täältä lähteä? Voisiko se olla vaikka jonkun lähiomaisen uskoon tulo, tai ystävän uskoon tulo, jota hartaasti olemme rukoilleet. Ajatellaan, että me haluaisimme nähdä, että tuolle ihmiselle kirkastus Jeesus Kristus vapahtajana. Mä uskon, että monella meistä on tällaisia sukulaisia tai läheisiä, joiden puolesta rukoilemme. Ja olemme ehkä jo pitkään, ehkä väsyksiin asti rukoilleet ja odottaneet. Vai joko on kaikki koettu ja nähty? Ei ole enää mitään uutta odotettavaa. Kyllä meillä paras on edessäpäin, mutta sitä odotellessa meillä on tehtävä, myös vanhoilla. Ja Simeonhan on tästä hyvä esimerkki. Toinen on naisprofeetta Hanna. Olen työssäni kohdannut hyvin erilaisia vanhuksia eri puolilla maailmaa. On ollut siellä Simeonin kaltaisia hurskaita jumalisia, mutta myös jumalattomia vanhuksia. Japanissa oli tapana käydä tervehtimässä erästä äitiä ja tytärtä. He eivät päässeet enää kirkkoon, he olivat kristittyjä. Menimme sinne japanilaisen työtoverin kanssa ja pieni tatamihuone
lähes 100-vuotias äiti ja hiukan nuorempi tytär. Siinä olivat kahden ja toinen oli lähes kuuro, eikä toinen lakaan tainnut ihan kuulo kohdallaan olla. Muistan, kun huusin evankeliumia korvaan. Ihan fyysisesti meni siihen viereen ja huusi, että Jeesus Kristus on sinun syntisi sovittanut. Sitten on myöskin kuiskannut korvaan. Kanadassa ihan lähtöhetkellä oleva ihminen, josta omaiset huolehtivat, onkohan hänellä nyt kaikki kohdallaan lähteäkseen iäisyyteen. Onko Jeesus sydämessä? Hän ei enää ollut puhunut pitkään aikaa. Kuiskasin korvaan, että Jeesus on sinunkin syntisi Golgatalla sovittanut. Tahdotko sinä uskoa sen? Ja sieltä kuului hiljaa, mutta varmasti tahdon. Jumalan henki tekee eri tavoin työtään, mutta aina samaan suuntaan ja samaan sisältöisesti. Olen näin myöskin haastattelun varsin terveennäköisestä vanhasta miestä, joka oli henkisesti ja ruumiillisesti, noin mitä päältäpäin ruudusta saattoi nähdä, niin ihan ok. Hän suunnitteli hyvin johdonmukaisesti, miten hän tekee itsellensä, miten hän murhaa itsensä, itsemurha. Ei ollut mitään odotettavaa tulevaisuudelta. Kaikki oli tässä. Ja nyt joku olisi tarvinnut siihen, joku ihminen lähelle sanomaan, että hei, sinulla elämällä on vielä edelleen tarkoitus. Ja Jeesus Kristus on sinutkin pelastanut. Usko Jeesukseen, niin sinä pääset taivaaseen. Tai se ehtoollisvieras omassa sairaalahuoneessa, joka pyysi pappia tulemaan luokseen ja sai Herran ehtoollisen ripin ja ehtoollisen. Ja tuon ehtoollisen jälkeen hän sanoi, minä odotin täällä kuolemaa, mutta nyt minä odotan täällä elämää. Nämä ovat semmoisia Jumalan hengen erikoisia vaikutuksia, joita on ilo saada olla todistamassa. Täällä Pyhäsmeen kappelissakin kävi pitkään sellainen vanhus kuin Päivä Parviainen, eli 102-vuotiaaksi. Ja hänelläkin oli näkö lähes mennyt, mutta hän oli se hyvä puoli, että hän osaa sen Raamatun lähes ulkoa. Että hän lateli pitkiä platikoita Raamatusta ihan noin ulkoa. Hän oli vielä korkealla iälläänkin. Hän oli tehtävä. Erityisesti hän halusi viedä koulun nuorisolle evankeliumia. Ja kun koulussa sitten oppilaat ajattelivat, mitä tuo vanha kääpä, mihin se meille mitään pystyy puhumaan mielenkiintoisella tavalla tai näin, niin hän aloitti sen koululuokkavierailun usein sillä tavalla, että hän meni seiso päällään vähän aikaa, jalat ylös. Ja sitten lapset ja nuoret katsoivat, että hetkinen, mikäs tämä on? Sata lähestyy ja päällä seisoo. No, siinä avattiin näitä fyysisiä korvia kuuntelemaan sanomaa. Vielä lopuksi haluan kertoa yhden esimerkin. Oli idyllinen kesäpäivä. Menimme veljeni kanssa tuolla rukoilevaisseudulla pieneen omakotitaloon. Ja idyllinen, täydellinen kesäillan tilanne. Ja kun oven aukasi, niin siellä sisällä oli hirvittävä hengellinen taistelu. Tuntui, että siellä sinkos rukoukset ja uhkaukset ja kaikki. Siellä käytiin taistelua isänmaan, kirkon, ystävien, sukulaisten, omaisten puolesta. Puhutteleva, pysäyttävä esimerkki, kuinka Jumala hoitaa ja antaa tehtäviä aivan loppuun saakka. Simeonille avautui globaali lähetysnäkymä. Minun silmäni ovat nähneet sinun autuutesi, jotka sinä olet valmistanut kaikkien kansojen nähdä valkeudeksi, joka on ilmestyvä pakanoille, ja kirkkaudeksi kansallesi Israelille. Luther toteaa, että tässä näkemisessä
tästä näkemisestä, miten Simeon näki tämän lapsen, että ei luonnollinen näkeminen ollut mitään, ei se hyödyttänyt. Siellä oli paljon muitakin, jotka näki tuon lapsen luonnollisilla silmillä. Mutta Simeonille avattiin Kristuksen kasvot jo pienenä Pyhän Hengen avaamina. Siihen tarvittiin Jumalan Hengen vaikutus, että hän näki tuossa hylissään olevassa vauvassa koko maailman vapahtajan. Tämä sama pätee meidänkin näkökykyymme. Jumalan sanaan nähden me olemme aina niin kuin anomassa, että Herra, avaa sanasi. Me emme sitä ymmärrä. Emme ymmärrä evankeliumiakaan, ellei Jumalan henki sitä kirkasta. Ja sitä me saamme ja tulee pyytää, että henki kirkastaa. Ei auta, vaikka kävisi speksiversillä, jos ei Herran henki avaa. Emme näe. Kuinkahan monesti Simeon olikaan lukenut vanhan testamentin profeetioita, vaikkapa Jesajasta, että minä panen sinut pakanain valkeudeksi, että minulta tulisi pelastus maan ääriin. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Simeonille Pyhässä Hengessä avattu lähetysnäky olkoon myöskin meidän näkymme. Pelastuksen evankeliumi kaikille ja kaikkialle maailmassa. Evankeliumi päättyy ihmettelyyn. Tämä on monesti se oikea asenne Jumalan sanan edessä. Ihmetely, hämmästely. Tätä tapahtui monesti Jeesuksen puheiden seurauksena, kun hän julisti evankeliumia. Maria ja Joosefkin ihmettelivät, ihan niin kuin jouluyönäkin. Simeonin juhlahetki, se on meidänkin juhlahetkemme, sillä hän antoi todistuksen, jota me nyt kerromme eteenpäin, että Jeesus on se Israelin lunastus. Niin. Miten on mahdollista, että Jumala ei hyljännyt syntiin langennutta, kapinoivaa ihmistä? Miten Jeesus voi rakastaa tällaisia lapsia? Tämä on ihmettelyn aihe. On ihmettelyn aihe, että Jeesus etsii kadonnutta yhtä kerrallaan ja koko maailmaa kerrallaan. Edelleen Lutteria lainaten hän sanoi, että suurin häpeä on uskotella Jumalan olevan vihollisemme. Suurin häpeä on uskotella Jumalan olevan vihollisemme. Vaikka tänään olemme puhuneet paljon Simeon vanhuksesta ja muistakin vanhuksista, emme tänään vietä vanhusten kirkkopyhää kuitenkaan, vaan tänään on se aika, että me nuoret otamme myöskin, me nuoret huomatkaa, otamme tämän viestikapulan ja viemme sitä eteenpäin ihan lapsia myöten. Ja lapset ovatkin niitä joskus ja usein parhaimpia viestikapulan viejiä. Tänään on kaiken ikäisten kirkkopyhä. Se maailman laaja lähetysnäky, joka eteemme avautuu, koskee meitä kaikkia. Jumala kutsuu sinut ja minut palvelemaan Kristuksen kirkkoa. Aina ja kaikkialla. Aamen.